No niin, ja nyt aletaan olla viimeisellä väylällä. Tullaan tähän Tonin koppiin kysymään, että tuntemuksia. Mikäs on pelitilanne? Joo, väylä. Tai siis kenttä oli vaikea, mutta voitto aina voitto. Okei. Eli te lähdette puolustamaan vuonna 2019 mökkiturneeta, niin pystytkö heittämään on nyt niin kuin teidän vahvuudet ja heikkoudet? Joo, enemmän viinaa, niin vähemmän lyöntejä. All right. Nyt jos katsotaan just Deno avaamassa. Varmaan jossain tuolla. Toni varmaan huutaa kannustushuudon, kun lyönti... Come on, Tiger! Come on, Tiger! No, nopea analyysi Denan lyönnistä. Kesken väylää ja kakkosen päällä. Kakkosen päällä. Pari vitosen Joo, kakkosen päällä. Kuulemma tuli tosta, että väärälle väylälle meni lyönti. Pystyisikö kommentoimaan? Siitä se ei haittaa. Pitkä lyö, avaus, lyhyt väylä, kakkosen päällä.